Moi! 4 vuoden jälkeen on kiva, kun olette tullut tänne meidän Pensikselle käymään. Sen jälkeen, kun te kävitte täällä viimeksi, on tapahtunut aika paljon kaiken näköistä. Silloin alussa, kun me perustettiin tää, niin täällä kävi semmoisia pieniä kaveriporukoita ihan 3 tai 5 hengen ryhmissä. Ja tänä päivänä niiden ryhmien koko on kasvanut niin paljon, että meillä käy noin 120 henkeä päivässä parhaimmillaan, vähintään 40. Meillä on muun muassa nykyään toinenkin toimipiste, joka on Turussa, joka on noin 100 kilometriä tästä Forssasta. Se, minkä takia tämä Turun toiminta on meille tosi merkittävässä asemassa, on se, että meitä siellä tukee Turun kaupunki. Me saatiin sille toiminnalle myös jatkoa tällekin vuodelle. Mä en usko, että sitä olisi missään tapauksessa ollut, ellei tätä oltaisi pystytty aloittamaan Canbackin rahoilla. Haluatko sä, Harri, kertoa mulle vähän tuosta nyrkkeilyryhmästä enemmän? Mikä siinä on tarkoituksena? Totta kai. Nyrkkeilyryhmän tarkoituksena on se, että se on mahdollisimman matalan kynnyksen paikka. Sinne on kaikki tervetulleita. Ja siellä tehdään sellaisia harjoituksia, jotka sopii kaikille. Mutta ennen kaikkea me halutaan, että siellä se itsevarmuus ja opitut asiat, rauhoittuminen, impulssihallinta ja muut, ne siirtyy nuoren arkeen sitten reenien mukana. Mun pikkuveli oli täällä ja sitä kautta sitten asenne tuli tutuksi. Päätin alkaa käymään täällä vapaaehtoisena ja sitten aika pian siitä tulikin puheeksi, että itsellä oli niinku unelmana ja ehkä tämmöisenä unelma-ammattina opiskella ammattinuorten kanssa tai niinku nuorten kanssa työskentelyyn. Ja aloitin kasvatus- ja ohjausalan ja kävin lähes koko tutkinnon Asenne ry:llä ja siitä sitten muutaman kuukauden päästä Harrilla ja Paulalla olikin mahdollisuus palkata tänne mut. Ja nyt on reilu vuoden ollut töissä. Tämän toiminnan ansiosta me ollaan saatu valtavasti näkyvyyttä myöskin koko meidän työlle. Ja yksi niistä asioista on se, että meidän asiantuntijuus on tullut näkyväksi. Esimerkiksi viime vuonna meidät palkittiin vuoden hyväntekijänä, joka on valtakunnallinen titteli Suomessa. Kaikki nämä lehtijutut, mitä täällä on katossa, on tehty myöskin tästä meidän toiminnasta ja sitä tuodaan esille koko ajan laajasti lehdistössä. Meillä on todella hyvät välit lehdistöön ja tämä paikka antaa meille sen näkyvyyden. No, täällä järjestetään paljon kaikkea kivaa tapahtumia, esim. Tyttöjen iltaa, kuntosalikäyntejä ja sitten on nyrkkeilyä ja sitten täällä on tosi kiva olla. No, tää on semmoinen aika läheinen yhteisö, mihin on mukava kuulua ja tänne on myös helppo tulla. Mä oon tuolta Tammaasta kotoisin ja sitten kun kuuli mopoja ja mopomiiteistä ja muutenkin vähän nuorempana, niin niihin rupesin liittymään ja sitten kun sai mopokortin, niin rupesi noin miitteihin tulemaan. Ja eikös siinä sit kaverit siitä puhu, että Asenne ry on tollanen. Ja sit kun on koko elämä asunut, niin kuuli, että uusi piste aukeaa tänne. Ja sitten mä tulin tänne. Hienointa tässä on ehkä se, että ne nuoret, jotka on tullut tänne silloin, kun me ollaan aloitettu tämä toiminta, niin suurin osa heistä ei ole lähtenyt yhtään mihinkään. Eli he ovat nyt semmoisia 20-22-vuotiaita nuoria miehiä ja naisia, jotka haluaa auttaa muita vastaavassa tilanteessa olevia paljon nuorempia lapsia ja nuoria. Terveisiä Suomesta!